Siitä lähdetään liikkeelle, että veronpalautuksilla ostaa Halla-aholle uuden kamman ja Niinistölle neliskulmuset silmälliset. Siitä lähdetään liikkeelle. Tuli iso mätky! No niin, Mosku, nyt ennen kuin menen tuonne metsän puolelle, niin muutamia aivan perusprinsiippejä. Elikkä sulla on se tendenssi ja talentti ja mulla on nämä instrumentit. Ja sä pidät vihollisen maalilla maskin päällä koko ajan. Kun mä pääsen laukaisun etäisyyden, niin se on backhand, forehand, boom, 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 ja silloin ollaan kotona. Niin, no kuten usein moni varmasti arvasi ja toivoi, niin olen käytettävissä myös seuraavissa presidentin vaaleissa. Ja tätä varten olen kirjoittanut jo valmiiksi vaalikirja. Se on Raamattu Paavo Väyrysen mukaan. Ja sain ideani siitä, kun luin Raamatun ja huomasin siinä useita asiavirheitä. Muun muassa Raamatun alkuperäispainoksessa sanotaan heti alussa näin. Ja alussa Jumala loi maan. Tässä on aivan selkeä asiavirhe, sillä minun tietojeni mukaan Jumala on Kemin maalta, eikä suinkaan Loimaalta. Ei saatana, sussa on tyyliä. Sussa on enemmän lavakarismaa niin kuin Suomen näyttelijöissä yhteensä. Nimi tähän ja mä tein suhta tähden. Ei saatana, mä oon aivan hullu.